pitkän linjan yrittäjä tässä torilla ollut ja nyt mukana tässä uudessa Torio-paviljonissa. Niin mitäs asiakkaat on ottanut vastaan? Millaista palautetta on tullut? Ihan mahtavaa. Ja sit ollut, niin se on ollut ihana huomata, että ne tulee hymyssä sun ja sanoo, että on tänne vaan mahtavaa tuoda auto. Ja arkkitehtien upea työn niin näkyy. Ja ei tässä ole. Se on kaikki ihan 10 plus. No mitäs nyt vietetään ensimmäistä kertaa tämmöistä suurta afterworkia perjantaina, niin mitäs se on lähtenyt käyntiin ja olisiko tässä aineksia johonkin pysyvämpääkin juttuun? Joo, siis meillä on ollut perin ollut tarkoitus, että joka perjantai meillä alkaa 15.30 ja siis tosi hyvin lähtenyt. Ihmisiä ihan täynnä ja ei muut voi toivoa. Tervetuloa tämän tutustumaan. Tää sykkii keskusta nyt.